Ei muuten vittu käänny. Saatana. Äks fisutsi pahtaa. Mene. Poliisi tapaus. Lähti mikra painaa menee, saatana. Vieläkö nää jaksaa tässä olla? Olikohan liian sama poliisi, mikä pysäytti silloin testas? Muuten jäi se mikra siihen. Ei vittu. Lol. Se oli silleen äkkiä mennään mopon edelleen, ettei tarvi hidastella siinä. Ajo varmaan ainakin 50. Mutsi sanoi, että ne oli eilenkin ollut tossa Lankelan kohdalla ratsaa, mutta nyt ne oli tossa Amiksen kohdalla. En tiedä. Tehovalvontaviikko pitänyt mennä jo pari viikkoa sitten. Mihin sä nyt oot menossa, vittu? Laittaa vilku, että voi terve. Mistä mahtaa löytyä kaasupoljin? Joo, eli täällä on nyt sit Vireboy. Toivottavasti GoPro-akku ei lopu kesken, kun alat nyt selittämään, mutta se on vittu motovlog eikä M-log. M-log on vittu jotain muotivlogi paskaa. T-mini-V. Ja sit mä myös katoin vielä YouTubeen, kirjoitin vlog, niinku M-log. Niin sieltä tulee jotain vitun muijien paskaa selitystä jostain paskasta. Eli sanokaa motovlog, äläkää vittu M-vlog tai mitään vastaavaa paskaa. Kiitos! Juu, tosiaan alkaa tämän viikon perjantaina eka koe ja sitten ensi viikolla on 3 koetta, kun toi pääsiäisloma vähän fakappaa meidän koeviikon. Ei tuo Mazda hirveästi pysähdy stoppeihin. Niin, pääsiäisloma vähän kusee ton meidän koeviikon. Ja näin, mut saa nähdä millaisia kelejä silloin pääsiäislomalla on, että en oo nyt hirveästi ehtinyt kuvailee tai niin, motovlogeja en oo ehtinyt kuvailee, mutta ehkä sitten ehtii ja pitäis nopeampi nettikin tulla, kun nyt kestää 10 minuutin videossa 12 tuntia ladata, niin pitäis vähän Fajankaa puhuin, että tulee vähän nopeampi netti, pitäis sitä vähän selvittää. Mikä sulla nyt temppi on? Alkaa läsit suuntaan.
mopoa vaivaa. Ja Terpi kiitää. Kytkin pommia, kytkin pommia. Tippuu tosta sähkölinjasta helvetillisiä pisaroita. Mä katsoin, että mitä vittua täällä oikein sataa. Joo, jos sitä taas vähän puhelis jotain. Ajattelisin, että vaikka mopon virittäminen. Että mitä mieltä mä oon siitä. Tai tälleen. No siis, tämähän nyt on viritetty. Tää rieju. En vois kyllä kuvitella ajavani vakiomopolla. Ne on niin perseestä. Siis semmosella semmosella vittu pääsee edes liikkeelle. Muistan kun rieju oli vakio, niin se oli ihan saatana vaikea opetella käyttää kytkintä, koska yksi, se oli kytkin paska ja kaksi, se oli paskoissa säädöissä ja mä en osannut käyttää kytkintä. Ja se oli vakio. Pitäis muistaa tuota linssiä pyyhkiä useimmin. En mä aja sateella niin useasti, niin mun mielestä mopon rakenteellinen nopeus taisi olla 60. Mut siihen pitäis sitten vaikka lisätä inssi. Silloin näkis, et osaaks oikeesti ajaa liikenteessä. Koska se on oikeesti vähän skootteritytöt se syy, miksi se on 4.5. Ja välillä mä oon ihan onnellinen, että se on 4.5. Kun näkee miten ne ajaa. En nyt mitenkään yleistä, että tytöt ois paskoja ajamaan, mutta siis nämä mopot on muutenkin suunniteltu toimimaan kuristamattomina. Niin mun mielestä se on vähän liikaa, että kun ne kulkee tehtaalta sen 80, ne kuristetaan yli melkein niinku puoleen. Ne menee niin tukkoon ne saatana mopot, ettei mitään rajaa. Ja sit pysyy paljon paremmin liikenteen mukana. Kun ei oo ihan vakio mopo. Tossakin ois liikennevaloista lähtiessä mennyt aivan saatanan kauan edes päästä liikkeelle. Autot perässä kyrpiintyy. Ehkä se on joskus määritelty se 4.5 silleenkin, että vanhempien mopojen rungot ei kestänyt. Ne oli suunniteltu pienemmille nopeuksille, mutta ja alunperinhän sana mopo tulee sanasta moottoripolkupyörä, niin ehkä sekin sitten, mutta nykyään tässäkin on sama runko kuin 125, niin eikä ne jarrutkaan nyt tässä mitkään paskat oo, jos ne osaa huoltaa, niin mun mielestä se 60 olisi ihan kohtuullinen, mutta ei se vittu tuikin tapahtuu. Sekin riippuu poliisista, saattaa joku poliisi kaverikin ajanut
6-7 tutkaa 50 alueella ja poliisi sanoi sille vaan, että no pistetään mankin viereen. Poliisi sanoi vaan, että pistää isompi takaratas, mutta joo. Menihän mäkin silloin 60 tutkaa 50 alueella, että ei nyt poliisitkaan sitten 4-5 onneksi noudata kovin hyvin.